on Outi ja tää on Ruuti. Ja me ollaan oltu jo 3 kertaa Top-tiimissä. Yhden kerran oltiin sille, että me ei päästy koko vuonna, kun menin kipeä. Ja tänä vuonna me ei päästy viimeiselle leirille. Mutta sen takia minä haluan taas jälleen kerran Top-tiimiin, koska minä olen pärjännyt nyt niin hyvin niillä opeilla. Että me ollaan saatu taas tänä vuonna SM-hopeaa ja oltiin 2015 MM-hopealla. Niin Top-team auttaa siinä kyllä hyvin paljon. Ja se on sopiva silleen, että se jakaa harjoittelun niin kuin leiristä leiriin. Että siinä on semmoiset sopivat välit. Ja sieltä saa läksyjä ja varsinkin nyt kun on tullut se uusi systeemi, että pystyy valittamaan mitä itse tarvii, niin se konsepti on vielä parempi kuin ennen. Ja sen takia minä jälleen kerran haluaisin. Ja siis parapuolelta haen. Että ei me ehkä ihan pystytä normikisoissa kilpailemaan hirveän menestyksekkäästi, mutta parapuolella kyllä. Mulla on 2 koiraa kasvamassa, että senkin takia olisi ihan kiva päästä jälleen kerran mukaan. Että siinä. Oliko se alle 2 minuuttia? Tule! Tänne! Putki! Tule! Tänne! Tule! Hop! No mennään.